Insuliiniresistenssi, se on yksi keskeisimmistä prosesseista kakkostyypin diabeteksessä. Mutta insuliiniresistenssi ei ole mitenkään yksiselitteinen termi. Se on hyvin monimutkainen ja monimuotoinen prosessi. Se riippuu ihmisistä, geeneistä, tilanteesta ja myöskin ajasta. Eli ensimmäinen paikka melkein aina, mihin insuliiniresistenssi rupeaa kehittymään, on lihaskutos. Lihaskutos on kutos, mikä käyttää 80%, jopa 90% glukoosista, verenkierrosta, mikä tulee insuliinin välityksellä otettu soluihin. Lähinnä tämä tarkoittaa ruoan jälkeistä sokeria, eli glukoosia verenkierrossa. Joko ongelmana on se, että ihminen saa ruoasta enemmän energiaa kuin kuluttaa, joku sairasprosessi, joku lääkitys, raskaus, mikä aiheuttaa elimistössä tulehdusvälittäjäaineiden nousua. Aiheuttaa lihaskudoksissa sen, että insuliinin vaikutus laskee. Ja se on yksi syy, minkä takia useimmiten jo vuosia ennen kuin paastosverensokerit nousevat yli 5 alueiden, on jo nähtävissä nousua ruoan jälkeisissä verensokerissa. Elimistö yrittää kompensoida sitä lisäämällä insuliinituotantoja eritystä verenkiertoon. Tämä insuliinin määrän ja pitoisuuden nousu kyllä hetkeksi tilapäisesti ratkaisi sen ongelman, mutta toisaalta noussut insuliinitaso kroonisesti nostaa myöskin tulehdusvälittäjäaineiden tasoa. Se aiheuttaa monia muita ongelmia. Sen lisäksi, että se näin sanotusti polttaa loppuun beta-solut. Eli noussut insuliinimäärä ja insuliiniresistenssi lihassoluissa aiheuttaa lisää insuliiniresistenssiä lihaksissa. Eli kyseessä on noita keha, mikä pitää katkaista. Vasta sen jälkeen, kun lihaksiin on kehittynyt, insuliiniresistenssi rupeaa kehittymään rasvakutokseen ja sen jälkeen maksaan. Ja silloin, kun insuliiniresistenssi on kehittynyt maksan, vasta silloin paastosokerit nousevat yli 5 alueiden tason ja voidaan todeta kakkostyypin diabetes. Ja tämä on yksi syy, minkä takia lihaskutos on erittäin tärkeää, varsinkin diabetikoille. Pitääkö omasta lihaskunnosta ja lihaskutoksesta huolta?